siis 16 euroa ja nyt siis saat sukat maksutta ja ainoa kulu on postimaksu siis 3,80 €, niin laitetaanko tulemaan? En mä kyllä tarvi sukkia, kyllä mulla on ihan riittävästi sukkia. Niin, että tää erikoisuus on juuri siinä, että tää sukkien materiaali on siis bambu, joka on uuden ajan puuvilla ja täydellinen menestys maailmalla ja aivan upea materiaali muun muassa sukissa ja se sopii myös kuivalle ja herkälle iholle ja lisäksi materiaali on antibakteerinen eli auttaa pitämään kosteuden ja hajun poissa ja antaa viileän tunteen iholle, niin laitetaanko tulemaan? No en mä taida kyllä nyt tällä kertaa tilata. Tää on tosi hittituote nyt tosiaan Suomessa, ihan ainutlaatuinen, että pääset ensimmäisten joukossa Suomessa kokeilemaan tätä, niin eiköhän laiteta. No en mä kyllä nyt meinaa tilata. Mutta tästä ei kyllä sukat parane kyllä, että tässä nyt kannattaa ottaa nämä sukat, koska tää on erikoislaatuinen, että tää on tosiaan maailman suosituin sukka. Joo, no olkoon vaan, mutta niin niitä pitää kumminkin joka päivä vaihtaa, niin yhdet sukat siinä välissä, niin niin sitten paljon hyövytä. Niin, mutta tämähän tosiaan pitää hajun poissa ja antaa viileän tunteen iholle, niin ei ainakaan sitten haise sukat kuitenkin, että tässä on se hyvä puoli, niin laitettaisiko tulemaan, niin... No ei myö nyt taita kyllä tällä kertaa laittaa tulemaan. Että tää ei oo kyllä mikään tavallinen sukka, niinkö sitten muilla on sit, niinkö, tai mä en tiedä minkälaisia teillä sitten on, mutta että tosiaan tää on parempi laatuinen kuin se, mitä yleensä myydään. Joo, kyllähän niitä sukkia monenlaatuisia on olemassansa kyllä, että... Tää on ihan nyt uusi tuote tullut, ihan hittituote, kuule koko maapallo kyllä sitten rupee käyttää näitä sitten, mutta te olette ensimmäinen, joka käyttäisi nyt tosiaan näitä, olette ihan tässä ensimmäisten joukossa, niin laitetaanko tulemaan? No ei laita tulemaan, montako se on jo ostanut? Mitä että? Kuinka moni on ostanut jo tommosia sukkia? No sä oot nyt tosiaan tässä, minä teille tässä nyt myyn, mutta en mä tiedä, on tässä maapallo kuitenkin täynnä ihmisiä kyllä sitten haluaa varmasti ostaa näitä, että... Joo, mutta paljonko Suomessa on myyty? En minä sitä lukumäärää tiedä, että... No... Laitetaanko sulle nyt tulemaan tämä? En minä nyt ota sukkia. Kiitos vaan kyllä tarjouksesta. No voi kuule Pekka, nyt kyllä jäät paljosta paitsi, että nyt on kyllä hyvä tilaisuus saada tämmönen hieno sukka pari nyt kotiin, että eiköhän laiteta sittenkin vielä viimeisen kerran, niin... Ei myö nyt kyllä laiteta tulemaan. Aha, no mikäs siinä sitten on, että... No en mä yleensäkään oo tarvinnut ostanut, mie käy ostamassa kaupasta sitten kun tarvii vaatteita, niin ostan sieltä suoraan vaatteet ja sillä selvä. Mutta on kato uusi systeemi nyt tosiaan puhelimen välityksellä sitten tosiaan tässä on tarjolla sukat, että tullaan sitten lähemmäs asiakasta, ettei asiakkaan tarvitse itse mennä sitten minnekään vaivautua ja kävellä minnekään kauppaan. Tässä on tosiaan heti käden ulottuvilla, että postiluukusta tulisi suoraan kotiovelle asti, niin eiköhän laiteta. Mulla ei oo postiluukkua, mulla on postilaatikko tuolla tienlaajassa, sinne on pitkä matka. Ei tuu silloin ei tuu kotiin asti. No mutta melkein ainakin kotiovelle asti, niin ei tarvitse pitkiä matkoja mennä sit kauppaan asti, niin laitettaisiko nyt tulemaan sitten? No ei me nyt kyllä kuitenkaan laiteta. Aha, no selvä sitten, ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa, niin... Sitä samaa teille, kiitos. Kiva, kiitos, hei. Hei. No niin, perskuta. 4 minuuttia ja risat. Ja eikö ollut aika asiallinen? En yhtään mitään keliulu eikä muuta. Ei Piraattiradiolla ole mitään velvollisuutta sanoa, että on suorassa radiolähetyksessä tai jotain. Sanonko se pannaanko tulemaan vai laitako tulemaan? Hitsi kun mä en uskaltanut. Mä oon uusi tämmöisissä soitteluhommissa, mutta sattupas muuten aika hyvin. Joo. Nyt mä teen sen mitä mä meinasin. Tuolla männöin jo musiikkia niin. Eli mä lähden käymään tupakilla tässä välissä. Tää vaatii kyllä sen verran.